Elikkäs moikka, se on Super Snake täällä ja Giant Dashia ja katsotaan vähän, testellaan demon tasoja tänään. Millaisia tasoja täältä löytyy? Se Nightmare. Se menee mitä me pilaillaan. On tosiaan aika noobigeossa, ja varsinkin kun Hubitsen on sellainen sovellus, että se ottaa melkein vallan. Tai jotenkin silleen, että sit se vähän lagittaa tätä geoa. Sen takia saan meille, kun mulla on nyt Samsung Galaxy J1 siis, mun puhelimena. Kun mulla oli vielä Trend Plus, niin mä olin läpässyt tän levelin. Ihan oikeasti. Mut nyt mä en ole läpässyt, koska musta se tuntuu aika vaikealta. Vaikka teistä ei varmasti ole vaikea tää leveli. Niin sen takia. Ja jos mä oon joskus mä oon itse asiassa kuvaillutkin semmosia videoita, että mä jään tosi kauaksi aikaa yhteen tässä, niin tänään mä en niin tee, vaan silleen, että annetaan aina silleen, no en mä tiedä, silleen, että en jää nyt ootelemaan. Mä oon niin huono tässä Lightning Rodissa. Oikeesti aika vaikea demonta, se on mikä on kaikille muille helppoa, on mulle tää tää Lightning Rod. Kyllä mä tästä jonkin verran osaan, mutta silleen. Totta mun varmasti tässä todella paljon parempia kuin minä itse. Vaikka en tarkoita sitä, että mä en nyt haluaisi olla itsekäs, vaan että ihan totta, koska mä en tykkää edes tosta. Ei, mä en halua Ninekirkles. Tää on heti uuteen, koska tää mitä? 300 700 laikkia. Okei. Tää demonta. Sword. 8, 3, 1. Download completed. Joo, mä testin tätä kerran ilman ääniä, tää on hirveetä se mun mielestä. Hyi. Joo, en jää tähän tasoon. Laserrom en ikinä halua vetää sitä enää. Speedless Racer. Tätä mä oon kerran testannut, mikä on valittaa mikä on. Miksi tää ei näy, että se olisi niinku vievänä, koska mä oon kuitenkin läpäinen tätä. En ehkä pelaa ihan tätä tasoa. Demon paljon pelaa. Ei. Mä en oikein tosi kauan mitä mä en ole vielä yhtään. Frufunk. Ottamaan. Okei, tässä on. Lely. Mitä? Vähän. Joo, en vedä ehkä tätä. Sirius. What? No tässä on niin kauan, kun saadaan kopioitua.
Eli sitten. Niin. Näin. Noniin. Mitä? Aika hienosti tehty taso. Ei. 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 Mitä? Joo, ei ihan Requiem. Tasoja mä vihaan, että vanhan tasoja. Joo, Radioactive. Tätä mä oon eksattanut pelata, on niin Viprin. Joo, ilman kos Radioactive. Tää on ehkä... Kattokaa täällä. Kattokaa mitä tässä lukee. No song. Voi. DR Ponix on tämän nimi. Real Dorami. Vähän matkittu Real Darnokista. Real Darnok vähän jeesellä. Ja Alex Painkin on vähän ihan jees. Mutta Alex Pain on hirveen nyrtti. Tää on rämpytystaso. Mun tarvii vaan rämppää tässä koko ajan. Joo, tää ei oo taitoa, mä voin sanoa vaan. Tää on glitch. Tuo menee vaan tosta silleen. LOL, mikä glitch. Tää on ihan rämppäystä. No. Mä yritin sen täällä Genesis. No. No niin, kiva joo, varmaan. The whole old time. Tuossa alla lukee, että Final Pace. Vähän matkettu biisin nimessä. Lataa jo. Lataa. Voisiko sinä? Niin lataa jo. Niin.
No niin, kiva. Vedetään vielä tässä muutama keikkaa, sitten ehkä video olisi poikki. Eli dup, dupidi dup dup. Dönem. Jei. Mä oon kuullut tämmösen. Joo, tämä video tässä. Jos tykkäsit videosta, panemassa like-buttonia. Jos et tykännyt, paina dislikeää. Mutta jos et tykännyt tai et tarvitse kumpaakaan, laita ihmeessä kommentteja, oliko video kiinnostavaa ja mitä jäi huomaamatta, tai oliko jotain, mikä oli teidän itse tekemä taso, mutta se oli videona. Moi, moikkelis, moikka, moro, moikkelis, moi.